nyt. On. Mä ostin teiltä kurakaukalon ja se ei niin kuin toimi. Niin. Eli se ei putsua mun jalkoja. Kurja kengän pohjasta ja näin. Siinä on joku vika. Kyllä nyt tähän mennessä kukaan vielä kyllä tommosesta soitellut mitään, enkä oo kuullut, että... Mä käyn niinku töissä ja Sikalassa ja mun jalat on aina paskaset ja jumalaut, kun mä yritän mennä sisälle kotiin, niin kai se on ihan paskanen, kun mä menen sisälle. Ja nyt kun mä astin tuon kurakaukalon, niin mä ajattelin, että vois homma hoitua, niin ei auta. Et se ei toimi. Ei ota kuria pois. Joo, mä tohon nyt en tosiaan osaa sanoa sitten. Myykö te niinku mitä tuollaista edes myydään sittenhän? Kun ei ole kyllä ennen mitään valittanut. Lähinnä niin kurakaukalo ilmeisesti tarkoittaa niin sitä, että kengät niin jätetään, paskaset kengät jätetään lähin ilmeisesti niiden päälle. Millä mä jätän mun kengät kerrostalon aulaan siihen niin? Niin kuin ne on siellä, niin. Eikö niiden pitäisi niinku puhdistaa tämän jutun se nyt? Jotenkin. Mä yritän yhdistää tuonne meidän osaston vastaavalle, osaisiko hän kertoa mitään paremmin sitten kuin siitä ihan pikku hetki. Joo. Riihimäen Tahdosalo Pirjola. Juu, mä ostin teiltä kurakaukalaa ja se ei toimi. Kurakaukalon? Kyllä. Ja miten se ei toimi? Ei lähde paskat kengistä pois silloin, niin kuin pitäisi. Mutta siis kurakaukaloonhan jätetään vaan likaiset kengät kuivumaan. Eikä miten ne pitää niinku lähteä muka puhtaaksi kurakaukalossa? Siis siihen, kun menee, niin niistä pitää lähteä. Sellainen muovinen, matala. Juu. Mikä on about, onko siinä nyt 2 senttiä vai 3 senttiä se reunan korkeus? Anteeksi, mä en osaa englantia. Ei, nyt puhuttiin kyllä ihan suomea. Mikä about? Noin. Jaa. Vaikka mä siinä tömistelen, niin ei lähde. Ja se olisi todella tärkeää, kun mä käyn Sikalassa töissä, että pysyisi talo siinstänä, kun mä tuun kotiin. Onko sulla niinku mitään siinä kaukalossa? Onko sulla jotain nestettä siinä? No. Vai onko se ihan kuiviltaan? Kuivillaan. Ja sä tulet Sikalasta ja sä astut siihen, tömistelet ja kävelet pois. Juu. Etkä harjaa, etkä mitään muuta tee niille kengille. Ei tullut harjaa mukana, kun ostin. Joo, ei siihen kuulukaan harjaa mukaan. Ei niin. Mutta eihän se ole tarkoitus, että kun sä astut siihen, että siinä niinku käy sellainen puff ja lika on poista. Vaan se on tarkoitus se kurakaukalo siihen, että siihen jätetään ne kengät kuivumaan, ettei se kura siirry siitä eteenpäin. Mutta eihän se sitten toimi. Mitä tollanen nyt niin on? Siis pitääkö mun... Mä oon ihan sanaton nyt, Tule käymään myymälässä huomenna. Onko mahdollista? Huomenna on koko päivä, niin. Mutta ylihuomenna. No tule käymään ylihuomenna. Minä otan selvää sillä väliin. Mä otan huomenna selvää siitä kaukalon toiminnasta. Mitä on konsteja, että sen saisi toimimaan kotona? Kun mun mielestäni se on vaan sitä varten, että kun sä tulet ulkoonta sisälle, sä jätät siihen kaukaloon ne kengät kuivumaan, etkä astu niillä enää sen pidemmälle. Ja taas pistät ne siitä kaukalosta jalkaan, kun sä menet ovesta ulos. Mut miten ne voi kuivua, kun mä laitan sinne vettä sinne kaukaloon aina välillä? No sit sä huljuttelet niitä siinä.
Mutta eihän ne voi ratista se lika siitä pois, jolle sä jollain sitä harjaa. Eikö muka? Ei. Eiks? Tai sit siinä pitää olla sellainen liuotinainen, mikä melkein sulattaa kengätkin. Eikö sellaista sit niinku oo siinä, sä jotenkin laitettu siihen pohjaan? Ei mun käsityksen mukaan. Mä en sitten tiedä, että onko sellaisia kaukaloita jossain tuollaisessa maatalouskaupassa myynnissä, mitkä olisi korkeampia ja mihin tosiaan tulisi joku tällainen harjasysteemi sinne. Mutta toihan on ihan vaan sitä varten, että se tulee niin kuin oven suuhun taikka siihen oviaukolle ja siihen vaan astutaan niillä kengillä ja jätetään ne kengät siihen. Niin, mutta kun mulla on saappaat. Niin no, saappaat tai kengät, jalkineet. Niin, mutta toimiko toi sandaaleilla sit, jos mä koitan? No kyllä siitä pitäisi, jos on märkää hiekkaa, astut sandaaleille ja tulet sisälle ja jätät ne sandaalit siihen kuramat kaukaloon, niin kyllähän ne sandaalit silloin siinä kuivuu. Mutta kun sulla on nestettä, niin siinä pitäisi olla myöskin sulla harja, millä sä harjaat niitä vähän. Mutta miksei mun saappaat toimisi sitten siinä? Tule ylihuomenna myymälään. No, miten minä sinne? Taas kauhean järjestely sitten pitää tehdä. Että ei niinku mitenkään saa toimimaan sitä. Onko siinä joku sähkökytkin? Joku, että se niinku alkaa jotenkin harjaamaan tai jotain. Ihan muoviseen kaukaloon. Onko sähkökytkin lämmitin tai joku tällainen pohjas siellä välissä? Ei. Kyllä se on ihan... Mikäli me ollaan nyt oikein samanlaisessa kaukalossa ajatukset molemmilla, niin sehän on ihan pelkkä sellainen muovinen pienillä reunuksilla oleva periaatteessa niin kuin matto, mutta siinä on kumminkin reuna, että siitä tulee se sellainen kaukalo. Mutta mitä jos mä menen paljain jaloin, niin toimiiko se sitten? Se riippuu, missä sä olet kävellyt. No. Mitä sulla on niissä jalkapohjissa silloin? No, paskaa. Tule ylihuomenna tänne myymälään. Mut eiks niinku mitään keinoa ole? Mä en uskalla mennä sanomaan kuule enää yhtään mitään. Muuten mä sekoitan koko hatian tässä. No, koita keksi nyt jotain, hei. Anteeksi nyt, mutta kun se ei ole minun varsinaista alaa, niin se kuramattopuoli. Et mun täytyy kysyä kuule tuolta sisäänostajilta ja sieltä puolelta enemmän tietoutta siihen. Ja... Mut niinku, tämähän on ihan käsittämätöntä, ettei se niinku toimi. Mutta kun tulet ylihuomenna myymälään, niin me katsomme sen homman. Onko se siinä tuotteessa vika vai onko se käytössä vika? Vai onko tuote kenties ollut täysin epäsopiva siihen käyttötarkoitukseen? Miten niinku epäsopiva? Siis sehän on kurakaukalo. Kurakaukalo, kyllä. Joo. Mutta onko se siltikään sopiva tähän teidän tarkoitukseen ollut? Kyllä sen pitäisi olla. Siinä ohjeessa lukee, että tömistelee eikä lähde millään, vaikka mä tömistelen. Mä en ole ihan varma, että onko tämä meidän kaukalo nyt tarkoitettu ihan ammattimaiseen käyttöön. Jaha. Koska nythän on ammattimaisesta käytöstä kyse. Mihin käyttöön tämä on niin sit tarkoitettu, eläimille vai? Ei, vaan lähin kotitalous ja harrastus. Että jos mä niin kuin harrastaisin kurakaukaloita, niin mä osaisin käyttää tätä vai? Jotenkin musta nyt tuntuu, että tämä juttu on urautumassa, kuulkaa nyt ihan väärille raiteille. Musta olisi paljon kivempi selvittää tämä asia ensin ja jutella sen jälkeen kasvotusti.
No, tuoks mä tän likaisen täynnä paska olevan kuraa, mikä... Ei vaan sinä putsaat sen kaukalon. Ai teidän... Sen takia, että teidän laitteet ei toimi vai? Nyt meni ihan yli. Siis jouduks mä sen putsaamaan? Jos teillä on sikala, niin teillä todennäköisesti on painepesurikin. On. Mut no niin. Turhan takia sitä putsaa. Että jos mä tuon sen sinne, niin eikö se ole teidän juttu putsata se? No tuon likasena. Selvä. Teemme näin. Kyllä. Näemme yli huomenna. Kyllä. Kuulemiin. Kuulemiin. Bring on the thunder, bring on the rain. Put the fear in your mind, let it ride through your veins. A hungry little beast and he's out the cave.